Ei mitään, grillitopo, morjesta. Tuossa lävähti postiin tommonen pieni paketti ja en ole ihan varma, että mitä se olisi. Että onko se nyt se? Se on se grillitarvikkeita ja kalsareita ja muita paitoja, mutta tuli ton näköinen laatikko. Katsotaas, mitä siellä on tänään. Se on puitapäivä. En tiedä onko puitapäivä, mutta katsotaan varovasti. On sharp. Grillitarvikkeita vai? Se on kyllä. On se pien joulukalenter. Ai jumaliste. Kattokaa. Se tulee täydellisessä paketissa. Oi perhana. Mä en tiedä, saaks mä tän jalalle tuohon vähäksi aikaa, niin otetaan poika pois laatikosta. Otetaan repesi. Tää on niinku jouluna, mut ennen. Toi borttiin. Oi. Siellä vähän helisee. Olisiko siellä jotain en tiedä, olisiko jotain samettia. Tarvii sanoa, että aivan perhanan hyvän näköinen. Taas pikkasen uusi kuori. Viime vuoteen siitä. Ja virheetön toimitus. Ei mitään. Voin sanoa, että otetaanko oikein penkki. Viime vuonna tämä sama tilanne oli niin hieno, että en olisi uskonut, että tällä perjantai-saunan jälkeen, kun avaan ton paketin, niin sieltä se tulee. Ja kyllä mä luulen, että me tehdään näistä videot joka luukusta, niin kuin viime vuonnakin, koska ne yllätti aika paljon. Ja siinä pieni jouluhuumorikin saattaa iskeä mukaan, mutta ai vitsi. Leuka. En malta odottaa. Pääsis avaamaan näitä. Nyt se on väärinpäin tossa, mutta ei se nyt. En malta odottaa, että pääsis availemaan. Joulukuuhun on vielä pieni matka, mutta tää tekee siitä jännittävän. Ehdottomasti. Ei mitään, hei. Seuraillaan millään käy. Tsekakkaa, vitsi tää on. Se on puitapäivä.